Olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, ärade talman! Kun kuunteli ministerin puhetta, sai semmoisen käsityksen, että kaikki on kunnossa. Terveydenhuolto on täysin sekaisin, ja tämä kaaos sairaaloiden päivystyksissä on vasta alkusoittoa. Tälle kriisille on tehtävä nopeasti jotain. Ei ihmisiä voi makuttaa vuorokausia sairaaloiden käytävillä ja joissain paikoissa tunteja ambulanssissa odottamassa. Apua tarvitsevia ihmisiä pitää ymmärtää. Heillä on aito hätä ja heidän on päästävä keinolla millä hyvänsä hoitoon. He makaavat päiväkausia sairaaloiden päivystysten käytävillä, kun eivät muuta voi. Koko hoiva- ja hoitoketju on kriisissä eikä nopeaa apua ole luvassa. Tällä menolla luottamus julkiseen terveydenhuoltoon rapautuu. Tämä pitää laittaa nyt kuntoon. Ja mitä tekee vasemmistohallitus? Säätää mitoituksia ja takuita ja ajattelee, että nyt on hommat hoidettu. Mutta ei se mene niin. Puuttuvat hoitajat ja puuttuvat rahat. Hallintoon ja sairaaloiden seiniin kyllä rahaa löytyy, mutta ihmisten hoito ja palvelut eivät niillä parane. Jos kerran säädetään hoitotakuu ja hoitajamitoitus, niin miksei siihen varata riittävästi rahaa ihmisten tarvitsevat hoitoa? Arvoisa puhemies, ärade talman, kovin vähälle huomiolle on jäänyt, että ensi vuonna valtion budjettiin siirtyville hyvinvointialueille ollaan myöntämässä yli 4 miljardin euron valtuudet ottaa velkaa investointeihin. Eli lisää julkista velkaa otetaan reippaasti, vaikka ensi vuonna pelkästään valtion nykyistä veloista maksetaan pelkkää korkoa 1,5 miljardia euroa. Koko uudistus on täysin keskeneräinen ja täydellinen sekasotku, joka jää seuraavan hallituksen siivottavaksi. Kyse on vain ideologisesta hallintohimmelistä, joka ajettiin pakkomielteellä läpi. Tässä yritetään tehdä aivan liian paljon, aivan liian lyhyessä ajassa. Sote on ensi vuoden rahoituksen suhteen täyttä lottoa. Todellinen tarve selviää aikaisintaan vuonna 2024. Pelkästään hoitohenkilökunnan palkkojen harmonisointiin tarvitaan 1 miljardi euroa vuodessa lisää. Tämä pitää tehdä 3 seuraavan vuoden aikana, ja kyse on pysyvästä lisäkustannuksesta. Sote-uudistus on tämän hallituksen muistomerkki. Uudet hyvinvointialueet ajetaan talouskriisiin ja kunnat lähelle konkurssia. Uudistus on torso ja syntyessään ihmiset riutuvat hoitojonossa. Kelakorvauksia pitäisi määräaikaisesti korottaa ja kohdistaa, mutta tämä hallitus ottaa loputkin korvaukset pois. Sen sijaan muissa EU-maissa yksityislääkärin palvelut korvataan sen mukaan, kuinka paljon vastaava yksityinen hoito maksaisi Suomessa. Eli vasemmistohallitus ajaa Suomen sosialismiin. Yksityisiä palveluita kotimaissa ei kunnioiteta. Tallinnaan kannattaa mennä erikoislääkäriin, kun yhteiskunta maksaa. Eihän tässä ole järjen hiventäkään. Arvoisa puhemies, ärade talman, sote-uudistus tuo lisää hallintoa, byrokratiaa ja ICT-kustannuksia. Vaikka pelkkä perhelääkärimallin käyttöönotto toisi nopeasti parannusta, samalla myös etävastaanotto lisääntyisi. Molemmat uudistukset helpottaisivat ruuhkia välittömästi. Suomessa on riittävästi koulutettuja hoitajia, mutta he eivät tee töitä hoitoalalla. Palkat ja työolot pitää laittaa kuntoon niin, että he palaavat koulutuksen vastaavaan työhön. Eläkkeelle siirtyneiden hoitajia voi houkutella veroporkkanalla muutamaksi vuodeksi lisää töihin. Koko terveydenhuollon ketju on kriisissä, koska hoitajamitoitus on pakottanut sulkemaan tuhansia vanhustenhoidon hoitopaikkoja. Tässä on synnyttynyt hallitsematon ketjureaktio, joka näkyy nyt ennennäkemättöminä ruuhkaana sairaaloiden päivystyksessä. Kun hoitoketjusta aletaan vuodenvaihteessa hoitaa itse kunkin lakisääteistä tehtävää, kriisi pahenee entisestään. Apua tarvitsevat ihmiset hakevat hädissään hoitoa ja ovat sitä kautta jonoissa eri paikoissa. Ja heitä pitää pystyä nopeasti auttamaan. Hoitoa pitäisi pystyä auttamaan oikeassa paikassa ja riittävän nopeasti. Hallintohimmeli, sote ei heitä auta, kun puuttuvat sekä hoitajat että rahat. Koko hoitajamitoitus pitää avata ja panna uusiksi. Kaikissa vanhustenhoidon tehtävissä ei tarvita terveydenhoidon koulutusta.
Sitä pitäisi lieventää. Nyt jo kunnissa, kaupungeissa ja sairaanhoitopiireissä on kehitetty erinomaisia käytäntöjä, jotka pitää saada laajemmin käyttöön. Esimerkiksi vanhusten hoidossa kiertävissä lääkäreissä on saatu erinomaisia kokemuksia. Yhdyn kokoomuksen välikysymykseen, vaikkei minua otettu siihen mukaan. Kiitoksia. Ja nyt ministeri Lindén, 3 minuuttia, sen jälkeen siirrytään debattiin.